Niin. Tervetuloa. Me tänään puhutaan kuvista. Puhutaan kuvista. Ymmärrättekö, Aram? Yes. Yes, joo. Hyvä. Eli tässä on kuva ja tässä on kysymykset. Mm-hmm. Mikä vuoden aika on tässä kuvassa? Kesällä. Joo, on kesä. On kesä, kyllä. Entä nyt? Mikä vuoden aika on nyt? Yes. Vuoden aika nyt ja kesä. No joo, ensi viikolla kyllä. Ensi viikolla on kesä, joo. On kesä, kyllä. Mikä vuorokauden aika on tässä kuvassa? Vuorokauden aika. Kesäkuussa. Kesäkuussa. Vuorokauden aika. Onko aamu? Onko iltapäivä? Iltapäivä. Joo. Iltapäivä. Lempi? Onko iltapäivä? Joo. No, iltapäivällä on. Ei, tässä kuvassa. Oh, onko aamulla, joo. No ei. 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 Ei ole aamu. Tässä kuvassa on iltapäivällä. Ilta. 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 Miksi? Miksi ilta? Mitä aurinko? Koska aurinko on laskee. Hyvä. Aurinko laskee. Laskee. Joo. Laskee on vai ei lasketta? Laskee. Laskee. Uh-huh. Joo. On ilta. Aurinko laskee. Laskee. Niin kuin lentokone. Lentokone laskee. Laskeutuu. Joo. Laskee. Aurinko laskee, kyllä. Eli tämä on aurinkon lasku. Aurinkon lasku, joo, tässä kuvassa, kyllä. Okei, okay. Ei aamu. Ei ole iltapäivä, on ilta. Ilta, kello esimerkiksi kello 10 illalla. Joo, okei. Okay. Millainen sää on tässä kuvassa? Sää on lämmintä. Joo, kyllä. Sää on lämmin. Lämmin. Lämmin, joo. Tai? On pilvistä. On pilvistä. Kyllä, on vähän pilvistä, joo. Sää on lämmin, on vähän pilvistä. Joo. Vielä. Millainen sää on? Valoa. Ei. Joo, on valoisa, mutta joo, valoisa, mutta pimenee. Vähän, yes. Vähän pimeä. Yes. Vähän pime, yes. Kyllä, joo. On vielä valoisa. Joo, pimenee. Pimenee, eli on jo vähän pimeä. Pimenee, koska aurinko laskee. Okei, okay. Hyvä. Hyvä, joo. Keitä kuvassa on? Keitä, eli kuka ja kuka? Tämä ja tämä. Keitä kuvassa on? Äiti ja tyttö. Joo, äiti ja tyttö, kyllä. Äiti ja pieni tyttö. Mitä äidillä on päällä? Päällä. Joo.
En muista hiukset. Ei. Tämä vaate. Vaate. Mitä? Joo. Mikä se on? Housut? Ei housut. Ei hame. Mekko. Mekko. Kyllä. Kesämekka. Joo, mekko. Koska on kesä. Kesämekka. Joo. Äidillä on päällä kesämekka. Kyllä. Ja entä tytöllä? Mitä on päällä? Yes, vielä. Sama. Kyllä. Joo. Kesämekka. Kesämekka. Okei. Eli sää on kuuma. Sää on kuuma. Joo. Kyllä. Äiti ja tyttö. Joo. Äiti ja tyttö. Kuvassa on äiti ja tyttö. Kyllä. Missä he ovat? Rintassa. Rintalle. Rinta. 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 Rinta, yes. Tämä. Rinta. Ei. Rentassa. Rannalla. Rannalla, kyllä. Ranta, joo. Tämä on paikka. Ei kauppa, ei pankki, ei ole. Ranta. Joo. Ranta. Ja he ovat rannalla. Aram. Joo. He ovat rannalla. Ranta. Kyllä. Joo. Mitä he tekevät? Mitä äiti ja tyttö tekevät? Kävelevät ja juovat. Joo. Kyllä. Eli vesi. Vesi, vettä. Mm-hmm. Joo. Ja he kokeilevat vettä. Onko kylmä? Onko kuuma? Joo, kokee. Onko ei? Joo, kokeilla. Kokee vettä. Onko kylmä vai? Joo, kun... Kokeilla. Kokeilla. Kyllä. Kokeilla. Uh-huh. Joo, he kokeilevat. Onko kylmä? Onko kuuma? Joo, kyllä. He kokeilevat vettä. Mitä siellä? Hetkinen. Joo. Millaista vesi on? Millaista vesi on? Onko kylmää? Onko kuuma? Kuuma. Okei. Tai lämmintä. Lämmin. Joo. Joo. Vesi koska on... koska saan kesä. Joo, kyllä, koska on kesä. Joo. Vesi on lämmintä. Lämmintä. Joo. Vesi on lämmintä. Okei. Mitä muuta sinä näet tässä kuvassa? Tämä. Mitä sinä näet? Tämä. Mitä vettä? Onko joki, järvi, meri? Aram, mikki kiinni. Lempi. Okay. Meri. Meri, joo. Meri, kyllä. Kuvassa on meri. Joo, kuvassa on meri. Kyllä. Tuule. Yes. Tuule, joo. Tuule. Ja mitä vettä? Vesi? Meri. Joo. Aaltoja. Hä? Aaltoja. Aaltoja. Aaltoja, kyllä. Joo. Tuule. Tuule. Joo. Tuule. Tuule. Joo, kato. Tuuli. Tuule. Joo, verbi. Ja sitten vesi, aaltoja. Aaltoja. Aha. Aaltoja, kyllä. Aha. Eli kuvassa
kuvassa on aaltoja tässä. Aaltoja. Aaltoja. Joo. Aaltoja. Aaltoja. Kyllä. Meri ei ole rauhallinen. Joo. Ei. Meri on aaltoja. Joo, on aaltoja, kyllä. Okei, okay, hyvä. Aaltoja. No niin. Hyvä. Nyt, Lempi, kerro tästä kuvasta. Puhu. Puhu kaikki. Joo, puhu kaikki. Joo, kyllä. Mä näin kuvassa olla äiti ja tuttua leikkivät lannalla. Okei. Okay. Joo. Ja he nautia aurinkoa paistaa. Joo. Joo, nautivat. Joo, nautivat, kyllä. Nautivat aurinkoa paistaa. Ja tuttore sanoo äitille, tatto siellä on meri aaltoja. Joo, kato äiti, on joo, aaltoja. Äiti, joo, meri tosi aaltoja, kova aaltoja. Joo. Joo. Eli äiti, ja, pieni lapsi sanoi, äiti, kato. Joo, ja äiti sanoi, kyllä, tosi kaunit ja kovaa, ja meri kova aaltoja. Joo. Varovainen, joo. Ole varovainen, kyllä. On isoja. Joo, isoja aaltoja, joo, kyllä. Isoja aaltoja. Joo. Ja on tosi kaunis maisema. Joo. He nauttivat aurinkoa paistaa, joo. Kyllä. Joo, aurinkon paisteista. Ne nautti. He nauttivat. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Ja kokeile. He kokeilevat vettä. Kokeile vesi. Onko joo, vettä. Lämmintä vai kuuma? Joo, joo. Onko lämmintä? Kyllä. Vai onko kylmä? Joo. Hyvä. Kyllä. Kiitos. Kyllä. Hyvä. Okei. Okay. Ja nyt sitten seuraava. Pieni hetki. Tämmönen. No niin. Nyt. Aram. Joo. Joo. Haluatko kertoa, vastaa kaikkien kysymyksen ja puhu tästä kuvasta? Yes, ehkä haluan. Joo, joo, kiitos. Mikä vuoden aika on tässä kuvassa? Minun mielestä on kesä. Joo, okei. Okay. Yes. Tai talvi Taimaassa. Talvi. Joo. On talvi Taimaassa. Esimerkiksi Taimaa. Yes. Joo. Taimaassa on kuuma. Onko joo, talvella? Siellä on nyt 40 astetta. Entä talvella? Talvi? Talvilla on ainakin 20. Joo, 20. Mutta okay. Tänä vuonna aika tosi kulma. Okay. 13 astetta. Joo. Eli tämä on Taimaa ja on talvi plus 25 astetta. Joo. Joo. Aram, kiitos Lempi. Aram, mikä vuorokauden aika tässä kuvassa? Onko ilta? Onko aamu? Ei aamu, iltapäivä. Okei, okay. On iltapäivä. Joo, on iltapäivä. Mitä kello on? Ehkä 2:00. Joo. Kello 14, kello 2, kyllä.
Millainen sää on tässä kuvassa? Aurinko paistaa. Kyllä. Ja vähän pilvinen. Joo, on vähän pilvistä. Vähän pilvistä. Kyllä. Joo. On lämmistä. On, kyllä. On lämmintä. Lämmintä. Joo. Sataako vettä? Jos he ovat Suomessa, minäkin ehkä 14. Joo. Astetta. Astetta. 14 astetta Suomessa jo, ja Thaimaassa ehkä on plus 25 tässä kuvassa. Joo, 25 astetta esimerkiksi talvella Thaimaassa. Joo. Sataako vettä? Sataako vettä? Ei. Lunta? Joo. Mitä ei? Sano. Mitä? Ei? Ei sada. Ei. Hyvä. Ei sada. Ei sada. Okay. Ei sada. Joo, hyvä. Kyllä. Ei sada vettä. Ei sada vettä. Eikä lunta. Ei sada vettä. Eikä lunta. Ei. Joo, ei. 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 Hyvä. Keitä kuvassa on, Aram? Keitä? Kuka? Koko perhe, isä, koko perhe. Joo. Äiti ja tyttö. Joo, isä, äiti ja tyttö, eli perhe. Joo. Onko onnellinen perhe? Yes, onnellinen. Joo, happy. Kyllä, on onnellinen perhe tässä kuvassa. Lomalla. Loma. Rahallista ja omalla. Talvi. Talvi, loma. Thaimaassa. Joo. Eli tämä on Thaimaa, ei Suomi. Thaimaa ja he ovat talvilomalla. Joo. Niinkö, Aram? Ymmärrätkö? Ymmärrän. Joo, hyvä. Okei. Eli perhe. Kuvassa on perhe. Joo. He ovat talvilomalla Thaimaassa. Okei, hyvä. Missä tämä perhe on nyt? Missä? He ovat rannalla. Kyllä, he ovat rannalla. Rannalla, joo. Kokeilevat vettä. Hyvä. Kyllä. He kokeilevat vettä. Joo. Millaista vesi on, Aram? Onko lämmin. Kylmä? Lämmin. Lämmintä. Lämmintä. Joo. Joo. Maito. No. Nestettä. Neste. Mm-hmm. Ymmärrän. Joo, nestettä, eli maito. Vanilla. Joo, maito on lämmintä. Joo, kahvi on kuumaa. Kahvi on kuumaa ja vesi on lämmintä. Joo, okei, hyvä. Vesi on lämmintä. Joo. Tai kylmää tai kuumaa. Joo. Okay. Mitä tämä on? Ranta. Ranta. Joo. Kivi? Ei kivi. Ei. En tiedä. Lempi. Hiekkaa. Kyllä. Joo.
Hiekka. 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 Kyllä. Meri ja tämä aaltoja. Aaltoja. Joo. Miksi aaltoja? On tuule. Hyvä. Joo. Hyvä. Tuulee. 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 Joo. Tuulee on aaltoja. Kyllä. On isoja. Iso. Mm-hmm. Isoja aaltoja. Kyllä. Hyvä. Okei. Meri. Mikä väri? Väri. Punainen, keltainen. Turkuaas. Hyvä. Turkuaas. Hyvä. Turkuose. Joo. Turkuose. Joo. Tosi hyvä. Joo. Turkuose. Joo. Vaalean sininen. Vaalean sininen tai turkuose meri. Onko kaunis maisema, Aram? Yes. Onko kuva? Joo, maisema, tämä kuva, kaunis. Luonto. Joo, kyllä. Onko pilvistä? Vähän pilvistä. Yeah. Joo, vähän pilvistä, tosi vähän, kyllä. Mm-hmm. Aurinko paistaa. No niin, hyvä, kiitoksia. Kiitos sulle. Ja vielä yksi kuva. Pieni hetki. Tämä. Okei. Kuka puhuu? Kuka haluaa? Ipara? Haluatko puhua? Joo. Joo, kiitos. Mikä vuoden aika tässä kuvassa on? On syksy. On syksy. Mistä sinä tiedät, että on syksy? On syksy. Joo. On syksy. Kevät. Kevät. Ei kun syksy, ok. On syksy, joo. On syksy. On syksy. Miksi? Mistä sinä tiedät, että on syksy? Koska puu on... Hyvä. Puu, tämä on puu, joo. Ja tämä on lehti. Joo, lehti ja ovat vähän valkoinen. Keltainen. Joo, kyllä. Joo. Puun lehdet ovat vähän keltaisia. Joo. Vähän keltaisia. Joo. Lehdet muuttuvat keltaisiksi. Onko okei tämä? No. Ipara, Aram, Lenti. No, okei, okay. Joo. Keltaisiksi. Muuttuvat keltaisiksi. Okei, okay. Kyllä. Mikä vuorokauden aika on tässä kuvassa? Mm. Ipar? Aamu. Okei, okay. Joo, se sopii. On aamu. Hyvä. On aamu. Millainen sää on? Vähän kylmä. Joo. Ja... Viileä. Anteeksi. Vähän kylmä. Viileä. Viileä. Joo, on viileä. Eli on vähän kylmä. Viileä. Kyllä. Puhu lisää. Puhu. Ipara, millainen sää on? Vähän pilvistä. Okei. Okay. On vähän pilvistä. Joo. Mitä aurinko? Ehkä sataa vettä.
Okei, okay. Joo. Ehkä. Ehkä sataa vettä. Joo. Aurinka. Mitä aurinko. Aurinka? Joo. Ei? Ei aurinkoista. Hyvä. Okei. Okay. Ei ole? Ei ole aurinkoista. Ei ole aurinkoista. Joo. Ei ole aurinkoista. Tai aurinko ei paista. Mm. Joo. Aurinko ei paista. Kyllä. Sataako lunta? Ei. Oli sada lunta. Joo. Ei sada lunta. Ei sada lunta. Hyvä. Yes. Ei sada lunta. Vielä. Mutta on syksy kohta. Kohta ehkä sataa. Kuka kuvassa on? Kuka? Nainen. Kyllä. Nainen talvitakki kanssa. Joo. Kyllä. Eli kuvassa on nainen. Joo. Hänellä on talvitakki päällä. Joo. Talvitakki päällä. Miksi talvitakki? Koska tää on kylmä. Joo. On vähän kylmä, on viileä. Joo, kyllä. Hyvä. Entä tämä päässä? Hattu. Mikä se on? Lippo. Joo, onko se lippis? Lippo. Lippis. Lippis. Lippis, lippalakke. Oh. Joo, lippis. Kyllä, tämä lippis. Lippis. Haluatko mä näytän pieni hetki? Odota. Lippis. Eli tämä. Okay. Joo, lippis. Lippalakke. Okei. Okay. Hyvä. Mitä muuta? Missä nainen on? Missä? Puistossa. Hyvä. Puistossa, kyllä. Hän on puistossa. Mitä hän tekee siellä? Hän istuu. Kyllä. Istuu. Mikä se on? Onko tuoli? Tuoli. Ei. Onko sohva? Penkki. Penkki, kyllä. Joo. Ei sohvalla. Ei tuolella. Missä hän istuu, Ipar? Penkillä. Hyvä, penkillä. Joo, istu. Ja mitä muuta hän tekee? Istuu penkillä ja mitä? Ajattelee. Okei, ajattelee. Joo, ajattelee. Ketä hän ajattelee? Ehkä miestä. tai hänen elämää. Okei. Okay. Joo. Ajattelee elämää. Joo. Voi olla. Voi olla, kyllä. Hyvä. Eli hän on puistossa. Hän istuu. Hän istuu penkillä. Joo. Ja ajattelee elämää. Joo. Kyllä. Tai sitten tämä, onko meri? Onko meri? Joo. Ei. Joki. Ehkä ei. Tosi pieni. Minun mielestä tämä on lampi. Lampi. Lampi.
Eli tämmönen, tämmönen lampi, hetkinen. No, joo, ehkä, kato, tässä esimerkiksi lampi tai, tai tässä kuvassa lampi, tämmöinen, se on lampi, ehkä, en ole varma, joo, tämmöinen pieni, joo, lampi. Voi olla tämmöinen, ehkä, en ole ihan varma, mutta voi olla, se on lampi puistossa, joo, okei, okay. Let it be, annetaan olla, lampi, joo, mä kirjoitan, tai sitten se on järvi, ehkä tosi pieni, joo, tai lampi. Lampi. Kyllä. Mitä muuta? Mitä sä näet? Onko kukkia? Onko kukkia? Ei. Pardon, what? Puita. Puita. Puu. Puita. Joo. Ja esimerkiksi, onko tässä, jos on pieni, sitten pensas. Pieni. Mikä joo. On kysymys? En tiedä. Pensas, okei. Okay. What was the question? Pieni, pieni puu, mutta pieni, eli pensas. Pieni hetki. No, esimerkiksi tämä. Tämä pieni puu, pieni, joo, tämmöinen lyhyt, ei korkea, lyhyt, se on pensas. Onko okei? Okei. Ipar, joo, joo. Tämä on pensas, eli kuvassa on puita, puita, puu, missä se oli tässä, puu, puita ja pensaita, pensaita, joo, puu, puita, pensas, pensaita ja lampi ja tämä koko paikka, puisto, joo, ja nainen ajattele elämä, mietti elämä siellä, kyllä, hyvä, kiitos, kiitos, hyvä, no niin. Eli, joo, oletko oppinut vähän uutta, Lempi, Aram? Vähän uutta, uusia sanoja? Ei? Lempi? Luulen, että hyvin kuuntelin. Mä kuuntelin, kun opettaja sanoi, ja mitä puhut oikea. Joo, mitä okay. Kuuntelen tarkkaan, joo, mitä opettaja okay. Sanoi, joo, tosi kiva. Onko uusi sana, yksi tai kaksi? Ei. Uusi. Oletko oppinut pari uutta sanaa? Uusi. Esimerkiksi tämä lampi. Onko uusi sana? Ei, ei. Ei ole. Ei ole uusi, on vauva. Vauva itkee siellä. Joo, mä tiedän. Kyllä se itkee siellä. Mummo on siellä vauvan kanssa. Paljon kiitoksia. Toivottavasti olet oppinut pari tai kolme uutta sanaa. Joo. Ja miten puhua oikein. Joo. Mutta tämä ei ole puhekieltä. Uh-huh. Joo, ei ole puhekieltä, kirjakieltä. Joo. Joo, mä oon kulimia kosa, kun katso televisiota, mä en ymmärrä eri kieli, kun opettaja opettaa. Kyllä. Niinpä. Miten mä voin tehdä, se on vaikea, joo.
Joo, mutta kaikki puhuu puhekieltä. Joo, puhekieltä kyllä. Aika hankara kuuntelen. Joo, joo, niinpä. No, opiskellaan lisää sitten. Joo, Lempe. Joo, toivotaan opiskella. Opettaja aika. Kyllä, joo. Joo, opiskellaan lisää ja nähdään sitten ensi viikolla, ensi viikon sunnuntaina nähdään. Joo. Nyt mä menen mun vauvan luokse. Joo. Kiitos opettajalle. Kyllä. Paljon. Paljon kiitoksia teille ja nähdään. Nähdään. Ja nähdään. Moi, moi. Moikka. Moi. Moikka. Moi.